Employed? You don't go out looking for a job dressed like that, do you? On a weekday? What day is this? Well, I do work, sir. So if you don't mind... No, I do mind. The dude minds. This will not stand, you know? This aggression will not stand, man. I mean, your wife owes My wife is not the issue here. I hope that someday my wife will learn to live on her allowance, which is ample. But if she does not, that is her problem, not mine. Just as the rug is your problem. Just as every bum's lot in life is his own responsibility, regardless of who he chooses to blame. I didn't blame anyone for the loss of my legs. 1920-luvun kääntyessä 30-luvuksi alkoi Yhdysvalloissa nousta esiin niin sanottujen kovaksi keitettyjen rikosromaanien ja jatkokertomusten lajityyppi, jota joskus kutsuttiin myös pulp fictioniksi lehdissä käytetyn paperimateriaalin takia. Näissä usein napakkaa kirjoitustapaa käyttävissä kertomuksissa päähenkilöinä olivat tyypillisesti yksityisetsivät tai itsenäisesti toimivat poliisit, joiden toimintaa ohjasi vahva henkilökohtainen moraalikoodi. 1930-luvun mittaan lajityyppi lisäsi suosiotaan ja yhä useampi kirjailija siirtyi sen pariin. Kovaksi keitettyjen romaanien isänä on kuitenkin yleisesti pidetty Dashiell Hammettiä, joka oli itsekin toiminut Pinkertonin etsivänä. Lisäksi on syytä mainita ainakin James M. Cain, joka piti tällaisia lajityyppijaotteluja lähinnä kriitikkojen haihatteluna, eikä suostunut lokeroitumaan. Sekä tietenkin se varmasti kaikille tutuin kirjailija Raymond Chandler, jonka luoma etsivä Philip Marlowe on jäänyt elämään populaarikulttuuriin. Eikä varmaan vähiten niiden huikeiden kielikuvien ja vertausten kautta, jotka ovat ovelia kuin vieraissa kiinni jäänyt kettu. 1940-luvun loppupuolella hyvin suosituksi nousi vielä Mickey Spillane, jonka tarinat olivat jo yhtä kovaksi keitettyjä kuin 15 minuutin kananmunat. Yleisön suosioon päässeet rikostarinat kiinnostivat luonnollisesti myös Hollywoodia, ja 1940-luvun alussa nähtiin Hammettin Sam Spaden hahmoa esittämässä Humphrey Bogart, kun taas Chandlerin Philip Marlowea näytteli Humphrey Bogart. Muillekin näyttelijöille onneksi löytyi rooleja näissä elokuvissa, jotka sitten muuttuivat osaksi film noir-lajityyppiä, kun se ensin Ranskassa keksittiin. Film noir on hankala lajityyppi määritellä, mutta helppo tunnistaa, kuin se yksi ryyppy liikaa. Kontrastista, mustavalkokuvausta, rikoksia, sateisia katuja, kyynisyyttä, melodraamaa ja pahan kosketusta. Tell me more about this business. Oh, there isn't much to tell. What's the matter? Just wondering if you have to, Oh, not necessarily. Little things like that make enough. Hello. Hello. I got your name for the registration certificate, Mr. Hammer. Get me to that bus stop and you forget you ever saw me. We don't make that bus stop. We will. If we don't, remember me. Kovaksi keitetyt elokuvat tuottivat riittävän hyvää kassavirtaa, mikä johti siihen, että useat tuon ajan rikoskirjailijat vähintään kokeilivat siipiään myös käsikirjoittajina kuin kaarilamppujen valoa tavoittelevat daedalokset. Erityisesti Raymond Chandler pärjäsi tälläkin saralla ja teki yhteistyötä muun muassa Billy Wilderin ja Alfred Hitchcockin kanssa, mutta ei hän ollut Philip Marloweakaan hylännyt. 1953 ilmestyi 6. ja toiseksi viimeinen Marlowe-kirja, The Long Goodbye, Pitkät jäähyväiset, jota Chandler itse piti parhaana teoksenaan. Hollywoodin mielenkiinto lajityyppiin oli kuitenkin alkanut katsojien myötä hiipua, ja Pitkät jäähyväiset saivat odottaa valkokangasvuoroaan 20 vuotta, kuin
Rip Van Winkle heräämistään. Lee Brackett oli kovaksi keitetyllä rikosromaanilla itsekin aloittanut pitkän linjan science fiction kirjailija ja elokuvakäsikirjoittaja, jonka pitkään uraan kuuluvat muun muassa Rio Bravo ja The Empire Strikes Back Imperiumin vastaisku. Hän oli kirjoittanut myös tuon Chandler-filmatisoinnin The Big Sleep, syvä uni, vuonna 1946, mikä johti siihen, että hänelle 1970-luvun alussa tarjottiin mahdollisuutta käsikirjoittaa The Long Goodbye. Chandler itse oli kuollut jo 15 vuotta aiemmin. Brackett koki toimeksiannon vaativaksi, koska piti The Long Goodbyen juonta kliseisenä ja oli tehnyt päätöksen siirtää tapahtumat 1950-luvulta 70-luvulle. Kun elokuvan ohjaajaksi ehdotettiin Robert Altmania, palikat alkoivat loksahdella paikalleen kuin valmiiksi saadussa pirunyrkissä. Brackett on kertonut, että hän matkusti Irlantiin, missä Altman kuvasi uutta elokuvaansa, ja viikon kestäneen iltatyöskentelyn jälkeen käsikirjoitus oli viimeistelty, ja Altman suostunut ohjaamaan sen sillä ehdolla, että loppuratkaisua ei muutettaisi. Robert Altman oli siirtynyt 1960-luvulla TV:n puolelta tekemään tinkimättömiä, poliittisesti kantaa ottavia elokuvia ja saavuttanut valtavan suosion sodan vastaisella mustalla komediallaan MASH, armeijan liikkuva kenttäsairaala. Altman pyrki tietoisesti etsimään eri lajityyppien rajoja ja katsomaan, miten pitkälle niitä voi venyttää. What you want? Wait a minute, mister. I don't mean no... And what'd you come up here for? Well, I heard you had the fanciest whorehouse in the whole territory up here. Gee, it's been so long since I had a piece of ass. Lajityypin rajoja Altman aikoi hakea myös The Long Goodbye kanssa, ja päärooliin Philip Marloweksi hän oli saanut Elliot Gouldin, yhden MASHin tähdistä. Wait a second. If this soldier wants to enforce their own orders, I'm going to take her on single-handedly. Marty Murphy, you're You are witness. You are... He's one trooper, but I don't. Ravage your body, lady. You're a pretty lady. I have not seen such a pretty lady. I'm going to dress this cunning. Oh, and I'm going to swallow it and chew it. Captain Peterson, please. And so I'm talking about Hollywood as a place. I'm talking about our imagination. And we're working in an industry that sometimes imagination is dangerous to the status of the business. And now how do we do it? Some of us have to make an example of ourselves. Some of us have to get through. And Robert Altman, and I were able to get through with this, and it's always going on. I would look at what we just now did, and say, well, people criticize me for being this way, but I do believe that there's nothing of value other than what we have to share. And it's one thing to share goodness and accomplishment, it's another thing to share a problem. And this picture is about problems, it's about a problem. Brackettin ja Altmanin Marlowe on 1970-luvulle tipahtanut historiallinen jäänne 1940- ja 50-lukujen maailmasta. Hän ajaa 1948 mallin Lincoln Continentalia, pukeutuu pukuun ja kravattiin, polttaa kuin savukkeet loppuisivat maailmasta ja mikä oudointa, vaikuttaa ainoana välittävän muistakin kuin itsestään. Altmanin sanoin hän on kuin Rip Van Marlowe, joka elokuvan alussa herääkin kuin syvästä unesta ruokkimaan kissansa, ainoa ystäväänsä, joka sekin sitten katoaa kissan ruokaan liittyvän episodin takia, ja herättää kysymyksen, oliko kissankaan kiintymys aitoa. Okay. Look at this. Mm-hmm. Well, come on. There it is. So it's not Curry's cat food. It's okay with me. Washington, D.C. Girls, did you see my cat? I didn't even know you had a cat, Mr.
Say you wanted to help. No, you don't look fat. Detective, help! Mr. Marlowe. Flowers on this. Come on, Your name, Marlo? No, my name is Sidney Jenkins. Come on, let's go inside, Marlo. We want to talk to you. Oh, well, I'm looking for my cat. You Forget the goddamn cat, Marlo. Come on. Forget the goddamn cat. Right, I see. Okay. That cat means an awful lot to me. You're telling me to forget about it. Must be something mighty important. The written Marlowe is very, and Chandler and many of the essays he wrote are very much about this private detective's code, and you guys played with it a lot, and it almost seems like he has no code, and then he has a big code. Conscience. I mean, Bob said to me, "You're the problem in the picture. Nobody else has a conscience. Everybody is doing what comes natural, and you are the one who makes the story because you're conscious and you have a conscience. And who else in the picture has a conscience?" I believe in law and order. I believe in administrative organization. Whether I like government or not, we need government. And you have an old samurai, you have somebody with a value system that is really so precious. It's so, it's very, this is what Chandler wrote. When you say the 70s, it's the present. It's now. Samurai ei ehkä ole ensimmäinen asia, mikä tämän elokuvan päähenkilöstä tulee mieleen, mutta erityisesti ja täysin tietoisesti näkemystä vietiin kauas noista Humphrey Bogartin ja kumppaneiden aiemmista tulkinnoista, joissa yksityisetsivä kykeni antamaan kunniakoodilleen painoarvoa. It's okay, you're a nice dog. I didn't do nothing. Mrs. Wade. Oh, shit. Vaikka Altman itse epäilikin, että Chandler-fanit tulevat vihaamaan häntä, ei kuitenkaan vaikuta siltä, että Altmanin ja Bracketin kriittisen katseen kohteena olisi ollut Chandler itse. Altman jopa jakoi tuotantoryhmälleen Chandlerin kirjeitä ja esseitä sisältävää teosta, johon elokuvan Kissan tarinakin osittain perustui. Muutokset kirjaan ovat kyllä paikkapaikoin merkittäviä, mutta todellinen kohde on mielestäni Hollywood ja nuo mielikuvat, joita se yleisölle on kovaksi keitettyjen tarinoiden maailmasta luonut. Ei siis kirjallisen lajityypin kuvain kaatamista, vaan nimenomaan elokuvan lajityypin. Asiaa selvimmin todistaa se, että elokuva sekä alkaa että loppuu kappaleeseen Hooray for Hollywood. Muitakin elokuvan historian osoittavia tiekylttejä kyllä löytyy. Howdy, stranger. What can I do for you? I'm following that car. No cars out there. That big sagebrush and a few covered wagons. You friend of my boy Billy? What? Yeah, Billy out there on the flat lands to die. I'm gonna get him. How was that? How was what? My imitation of Walter Brennan. Walter Brennan? Altmanin elokuvat on helppo tunnistaa monista ohjaajalle tyypillisistä tyylikeinoista, joista yksi oli runsas zoom-linssin käyttö. The Long Goodbye kuvasi huippuammattilainen Vilmos Zsigmond, jonka kädenjälkeä ovat muiden muassa Close Encounters of the Third Kind, 3. asteen yhteys, ja Heaven's Gate, portti ikuisuuteen. Hän kertoo, kuinka zoomin lisäksi itse kamerakin laitettiin melkein kokoaikaiseen liikkeeseen. Since we moved the camera in all directions, and at the beginning maybe it was disturbing for the actors to see that camera moving. It could be disturbing for them. I personally prefer the technique, when the camera is actually far away, well, not too far away, but far away enough and not move so much, so the actors actually can get into their roles and almost forget about that there is a camera there. But good actors can get used to anything. We started to move the camera. It was disturbing at the beginning. They got used to it. And also they gave them more freedom this way, because
since we didn't have really marked for the camera and marked for the actor, we could basically shoot a scene without marks. You know what I wish you'd do? What's that? I wish you'd take that goddamn J.C. Penney tie off, huh? And settle down with me, and what you and I are going to do is have a little old-fashioned man-to-man drinking party. Well, that's okay with me, but I'm not going to take my tie off. All right, you leave your tie on. Now, I'll tell you what I got. I got champagne, beer, scotch, bourbon, aquavit, hunted port. What do you have? What are you drinking? What I'm drinking is called aquavit. Well, I'm drinking what you're drinking. Well, God bless you. I like to hear that. You know, there's an awful lot of people. You say, what do you want to drink? Oh, I want this, I want that. And it's Mr. Lemon. Ball. Make yourself comfortable. Altmanin ehkä eniten elokuvissaan käyttämä tyylikeino ja liki tavaramerkki on repliikkien päällekkäin puhuminen ja sekoittaminen taustaääniin, mikä synnyttää realistisuuden vaikutelman. Tietenkin se osin pakottaa myös aktiivisempaan kuuntelemiseen, mutta kyllä ääniraitaa yleensä sen verran on miksattu, että se olennaisin replikointi kuitenkin on seurattavissa. What's your name now again? My name? Yeah. Oh, Duck, you know my name. Oh, fuck. What's your name? My name is Marlowe. Philip Marlowe. He's a real cutie pie, Lieutenant. Yeah, how do you spell it? He's a smart ass, that's what he is. That's what I meant. Why don't you learn to say what you mean? He's a real smart ass, Lieutenant. Hi, boys. Who's in there? The J. Edgar Hoover's in there? Sure, we're all peeking through. We got you about American activity. Is that right? The Long Goodbyessa Altman halusi visuaalisesti liki film noirin vastakohtaa. Kontrastitonta pastellivivahteista vähän unenomaista pehmeää kuvaa. Tämän saavuttamiseksi kuvaaja Zsigmond ehdotti vähemmän käytettyä flashing-tekniikkaa, jossa jo kuvattu, mutta kehittämätön filmimateriaali altistetaan valolle. Tämä lisää filmin rakeisuutta, mutta vaikutelma etenkin filmiltä teatterissa katsottuna on toimiva. And there was a scene, for example, on the beach in a big party scene where Altman said, what can we do here? Can we create a little bit this golden Hollywoodish look? And I said, because I didn't really believe it the first time, and I said it that, well, Robert, why don't you just flash 50%? He says, that's right, that's a great idea. and I was stuck, with this idea, because it's very difficult actually to shoot something, with that kind of a flashing, because flashing adds so much gray into the film, and you lose the contrast. And in order to get an acceptable image, I had to overexpose a little bit the film. So that was, the flashing technique already was invented when we did The Long Goodbye, basically. Thanks, Marlo. You take care of yourself. Don't worry about me. Hey, vaya con Dios, huh? Oh, thanks a lot. Vielä yksi erityisesti The Long Goodbyen mieleen painuva tyylikeino on teemamusiikin käyttö. John Williamsin säveltämä ja Johnny Mercerin sanoittama tunnusmelodia soi läpi elokuvan monina erilaisina variaatioina kuin tofu vegaaniruokatiskillä. Viesti vaikuttaa olevan se, että massakulttuurin tuotokset läpäisevät koko yhteiskunnan ja yhtenäistävät sen siten, ettei yksilöllisyydelle ja vastakulttuurille jää kovin paljon kasvupohjaa. On tietenkin paradoksi, että yksilöllisiä toiveita ja haluja korostava minäkulttuuri samalla kulkee viihde- ja muotiteollisuuden talutusnuorassa. Are you practicing for the hit parade? Gotta learn this goddamn thing. Thinks it'll beef up the lunch trade. Oh yeah, I don't see anybody waiting online. As cheap as I work, you cannot lose. Mr. Marlowe, the lights in your car are on. Oh yeah. Thanks a lot. Can you recognize the thing on some other street? Two people meet as in a dream.
Elokuva sai penseän vastaanoton esimerkiksi Chicagon ja Philadelphian katsojilta, kriitikoilta ja Chandlerin ystäviltä, jopa siinä määrin, että sen New Yorkin ensi-iltaa siirrettiin puolella vuodella, kun studio alkoi etsiä lääkkeitä tilanteeseen. Merkittävä syy nihkeyteen oli varmasti elokuvan alkuperäinen mainoskampanja, joka lupasi perinteisempää Philip Marlowea kuin mitä oli tarjolla. Korjausliike meni sitten toiseen markkinoinnin ääripäähän, kun alettiin hakea Mad-satiirilehden vastakulttuurityyliä, mikä ei sekään vastannut The Long Goodbyen sisältöä. Altman itse uskoi, että elokuva olisi menestynyt paremmin, mikäli se olisi tullut ensin ensi-iltaan New Yorkissa ilman viivästyksiä. Joka tapauksessa The Long Goodbye on viimeistään nyt saavuttanut ansaitsemansa arvostuksen, ja onhan positiivinen seikka myös se, että elokuva toimii joillekin uran alkupuolen ponnahduslautana. And I understand you're nervous. Well, I'm not nervous. Yes, you are. You're nervous like I was when I was a kid. I was in high school. I used to dread gym class. Absolutely dread it. Well, you know why why? was that? No. Because I didn't have any pubic hair till I was 15 years old. Oh, yeah, you must have looked like one of the 3 little pigs. Ain't funny, Marlowe. No. Take it easy. Robert Altman ohjasi 37 pitkää teatterielokuvaa, joiden arvostus ja tuotot aaltoilivat aika lailla. Vuoden 1992 Hollywood-koneistoa suomiva The Player, pelimies, oli kuitenkin sen verran kova menestys joka mittarilla, että se ironisesti palautti Altmanin tuon koneiston A-luokkaan. Who's the DA? No one. No one? No stars on this project. We're going out on a limb on this one. You know, like unknown stage actors or maybe somebody English, like what's his name? Why? Why? Because this story is just too damned important to risk being overwhelmed by personality. Yeah, that's fine for action pictures, but this is special. We want real people here. We don't want people coming with any preconceived notions. We want them to see a district attorney. Bruce Willis. No, not Bruce Willis, not Kevin Costner. This is an innocent woman fighting for her life. Julia Roberts. If we can get her. Of course we can get her. If I'm perfectly honest, if I think about this isn't even an American film. Film noirin perilliset neo-noir, tech-noir ja mitä niitä kaikkia lieneekään, ovat porskuttaneet vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen, samoin kuin erilaiset Philip Marlowe-versiot ja replikantit. Elokuvien ote on toki vaihdellut laidasta laitaan, puolipastissista kevyemmän otteen kautta puhtaaseen komediaan. Yksi erikoisemmista kokeiluista on ollut vanhojen film noir-klassikoiden kohtausten leikkaaminen Steve Martinin esittämän yksityisetsivän kohelluksen sekaan. You're up. Good. Job will be ready in a minute. On tullut aika jättää tämä Philip Marlowe polttamaan savukkeita ja soittamaan huuliharppua. Ensi kerralla jatkamme etsintöjä Los Angelesissa, mutta niiden kohteena on kissan sijaan ihmisyyden olemus. Tai sitten emme. Antoisa elokuva. Yeah. Nobody cares but me.